Esteettisellä hammashoidolla pyritään saamaan harmoninen ja luonnollisen näköinen hymy. Joskus ihmistä voi haitata se, että joku paikka on värjäytynyt tai hampaat on vähän vinksin vonksin tai kuluneet, niin esteettisellä hammashoidolla voidaan korjata semmoiset pienet puutteet, mitkä voi joskus estää hymyilemästä tai näyttämästä hampaitaan sosiaalisissa tilanteissa. Ja näitä esteettisen hammashoidon muotoja, niin niitä on valkaisu, on kaikkein kevyin esteettisen hammashoidon muoto, ja sitten on yhdistelmämuovitäytteet, tämmöiset kerrostetut yhdistelmämuovitäytteet, joilla saadaan tosi luonnollisen näköisiä hammaskorjauksia tehtyä, ja pieniä asentovirheitäkin voidaan korjata näillä muovitekniikalla. Sitten semmoinen yleisin esteettisen hammashoidon muoto on laminaatit, semmoiset keraamiset ohuet, keraamiset kalvot, millä voidaan korjata hampaiden kulumia, asentovirheitä ja väriongelmia. Hyvä esteettinen hammashoito on sellaista, että sitä tulosta ei kukaan huomaa. Se on luonnollisen kaunista.